Battlefield. Siitä on aikaa, kun tätä on niinku pelattu. Tällä niinku striimissä. Tai ylipäätään niinku videolla. Kyllähän mulla niinku sniper löytyy täältä. Äritsäkö? Hetkinen, onko mä pelannut tätä mappia kertaakaan? Lähetään kattelemaan, mitä Väfä meille tarjoaa. Saatako eeppisiä hetkiä myös täällä pelissä? Mitä tapahtuu, kun kodipelaaja tulee Väfään? Kohta te näet. Kurkkaa nyt. Kurkkaa nyt. Ui, mikä sieltä tulee? Ou, sieltä napsahti. Siellä oli vihu. Mä näin ihan oikein. Come on. Mä ammun vaan hitmarkkeja näihin. Pitää osua pää. Ohohohoho! Kyllä näitä napsita. Sniper sensei. Sieltä tipahtaa. Siis tää Bäfä on oikeesti, tää on nätti peli. Mä tykkään. Minne se meni? Sori, oma en päässy auttamaan. Joo! Missä se kolmas? Okei. Älkää yrittäkö, tää on mun paikka. What? Mitä tapahtui, miksi mä... En mä saa revivattua, se on jotenkin tuolla... Miettikää, jos ton olisin saanut hedulla. Heitä yksi quickscope. Kuule, mä heitän teille kohta sellaiset quickscopeit. Tää peli kyllä päättyy kohta, me ollaan saamassa turpaan niin paljon. Ehkä mä heitän mieluummin naatit kuin quickscopeit. Jotkut ajatteli samaa. Ou! Oh. Siinä teille quickscopeia. Joo, se ei lähte sinne, niin... Eikä muuten lähe! Ei lähe! Kiitos. Se on taas meidän. Meillä on kaikki nyt. Hemmetti, vetää kunnon comeback tästä vielä. Miettikää tästä comeback. Se olisi kaikkien aikojen comeback. Wow. Poispa naattia. Tää on nyt oikeesti mähinää. Nyt on kunnon hiki. Hiki. Can we do this? Damn! Oh no. Omat! Se on siinä ja siinä, mutta kyllä mä taitaa hävitä tää. Lähellä se oli. Ei voi muuta sanoa kuin GG. Hyvin napsuu. Olikin kuulevinen ne askelia. Peekaboo! Hyvä striikki päällä, hemmetti. I'm out. I am out. Mä menen ihan Harry Potterina täällä. The boy who lived. I'm here. Tää on siitä hyvä, että tää on paljon rennompaa kuin kodi. Tässä me herma. Ei ainakaan itelle. Ei niin pahasti. Kodissa on välillä niin hikistä ne pelit, että ei mitään järkeä.
Aha. Pikku flikillä niin. Oh no. Sen mä tiedän, että täällä kukkuloiden päällä ihan varmasti olisi niputtajia. Ne jää aina tänne. Mhm. Ai että. Nyt alkaa olla ihan nättiä. Älä tule. Käyväs kattele kukkuloille. Onko siellä? King of the Hill. Leikitään vähän kukkulakuningasta. Jossain siellä nasahtelee, kyllä mä kuulen. Eikö se oikeasti kuulu mua? Nyt! Tee oikeasti nyt... Meidän sanoa, että pakko painaa tykkäystä, mutta... Eihän toi niinku klippi ollut, mutta siis... What? Mistä sinä? Hello, motherfucker. Painakaa sitä tykkäystä. Mitä tapahtuu? Miks toi... Ha? Heitti nopee uukkari toi toinen tyyppi. Sinne smokella! Mitä sä yrität sniikkaa? Häh? Mitä sä yrität sniikkaa? Meitään smokeenkin läpi noita tyyppejä. Siellä talossa on se yksi vihu. Tuolla se on ikkunassa. Siellä on toinenkin. Saisiko molemmat? No molemmat tossa ikkunalla kuitenkin. Nyt mennään jengillä. Ineen! Just näin. Ei huono. Ei huono peli. Mitenkäs tää mappi nyt menee? Tuolla joku. Voi hyvänä aika. Voi hyvänä aika. Excuse me. Onko hienot kukat? Mm? Ihmeköynnöstä. Ootsä kastellut ne hyvin? Mitä hirveästi kastella ei ainakaan tuolla vasaralla. Kattoo kyllä hyvin intensiivistä tuota vasaraa välillä. Mitä sä aiot tehdä sille? Hammer time? Niinkö? Sinä ja vasara? Älä kerro mulle enempää noista suunnitelmista. Nyt lisää tappoja. Lisää tommosia tappoja, mitä mä saan aluksi. Oliko tuolla? Kato. Onhan siellä. Onhan siellä. What? Mitä tapahtuu? Mistä hän ilmestyi? Hei, psst. I'm dying. Please, I need help. I need help. Please. Thank you. Nyt mä menen tuhoa sen tyypin, joka oli täällä. Kuka mut tappa? Okei. Okay. Siellä on vielä lisää. Kuka mua ampuu? Likasta settiä tänään. I'm feeling nasty. Mä lähden hakemaan sen, joka täällä... Oh my god. Oh my god. Nyt on niinku... Aika ilo striimata, hyvät katsojat. Laimi on kohillaan. Ei mulla muuta. Mä tarvin tänään suihkuun. Tää on niin likasta nyt tällä hetkellä. Likasta, mutta samaan aikaan niin kaunista. Niin kun mä oon pysäyttämätön. Tällä hetkellä mä oon pysäyttämätön. Tää hemmettiä tapahtuu.
Mä en tiedä, oma pääsenkö mä jeesaa sua. I don't know! Kyllä pääsen, kyllä pääsen. Wow. Let's go! Let's go, let's go, let's go! Ai jai jai. Varmaan mun kaikki oikein paras pelis nipulla. 28 ja 5. Yes, I see you guys. I see you. Teet kaikki. Mä yritin. Mä yritin. Come help me please. Medic, medic. Can you see my hand? Missä se on? Ja sit mennään taas. Tää on jotenkin todella satisfying nyt vaan sniputella menemään tässä pelissä. Jalat lämpimäksi, sit mennään. Mä menen ihan kodityylillä täällä. Miten sä rivaivaat mut tästä? Eikö pääse siitä? Yritä, yritä. Come on, you can do it. Mä tsemppaan sua. Kierrä se vaikka. Kato, mennään siitä, mistä aitaa ei ole. Ei siitä, mistä se on matalin. Mä tiedän, onko toi vihollinen? Tuolla on. Boom! Ei kannata olla siellä raunioilla, se on aina huono juttu. Suoraan nyyteille. Suoraan nyyteille. Kuka ampuu ja mistä? Selästäkö? Joo, sieltä. I am coming to help you. Oh no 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 no. Suojaa oma. Mistä ikinä mua ammutaankaan? Niin.